Noin. Jatketaan siitä, mihin viimeksi olemme jääneet, ja eikä sinne let's go rock and roll ja näin. Agent Goodman's death is a terrible blow, no question about it. But although this mission was costly, it may well prove to have been worth the price. I wish I could believe that. You mustn't lose sight of our objectives. The sacrifice of any or all of us is a small price to pay to preserve the lives we will save if we are successful. Tom knew the risks. So did Bruno. So do you. Knowing the risks doesn't really prepare you for losing a partner. It certainly doesn't prepare you for losing two. Nothing can prepare you. The loss of an operative is never expected and is always tragic. But as horrible as it sounds, it's also inevitable. It's a dangerous job. Perhaps Mr. Smith is right. Perhaps I'm not up to the task. Rubbish. You've performed remarkably well under extraordinarily difficult circumstances. I confess I was somewhat skeptical at first, but that was before I grasped the magnitude of the situation. In my entire tenure as a field operative, I never once faced a crisis this formidable, and certainly can't say I would have done so with the aplomb and competence you've demonstrated thus far. I didn't realize you were a field operative. Indeed, for 14 years. After the war, I found I was having a hard time adjusting to civilian life. Fortunately, an old acquaintance of mine was recruiting for Unity and happened to ring me one afternoon. I've never looked back. Sort of difficult to imagine, isn't it? Not at all. You flatter me. Anyhow, let's have no more self-pity. What do you say? Yes, sir. So before you served on the committee, you and Bruno were colleagues. And friends. Did you ever work together on an assignment? Frequently. We lost track of how many times we'd saved each other's lives. And you still believe he was capable of treason? In my heart, no. Intellectually, I don't quite know what to believe. No question about it. He was always a steadfast, resourceful fellow. But the history books are full of patriots turned traitors. There's no telling what a man is capable of, given the appropriate temptations. I know what I believe. I admire your conviction, and I pray you're right. Ah, Mr. Smith, I hope you have some good news. Good news would be that we hadn't lost another valuable agent on this mission. What news do we have? Well, our analysis of Agent Archer's photographs is complete. And? We have a possible lead on Dr. Schenker's whereabouts. I think we can classify that as good news. As I said, it's all relative. This harm situation isn't the only crisis in the world, and we're fast running out of competent field agents. Then suppose you get to the point and tell us what we know about Dr. Schenker so we can go fetch him. It's somewhat speculative at this point, but it's possible that harm is keeping him at a secret underground research facility in North America. We don't know the exact location of this facility, but thanks to the files Archer photographed, we know it exists, apparently in the vicinity of a lumberyard in western Washington state. It seems the site is being supplied by an American Railways passenger train. Records and research has dug up evidence of various trains making unscheduled stops in the area over the past 3 weeks. At regular intervals? Indeed. Probably to drop off supplies and personnel. We're certain that at least one American Railways engineer is on the harm payroll, although several individuals may be involved. We're looking into it. What's my assignment? Phase 1 will be to apprehend the engineer or engineers in question so that we can interrogate them. Once you're aboard the train... How exactly am I to get aboard? We'll smuggle you into the galley car. Lovely. Anyhow, once you're aboard, you will meet with a contact who will tell you precisely whom you'll need to detain. It is safe to presume that other harmed personnel will be aboard the train, so subtlety is advisable. Needless to say, seizing the conspirators will prevent the train from making its stop, so you'll have to be sure to detrain at the appropriate time.
Well, after falling out of an airplane, I suppose jumping off a moving train can't be that bad. That won't be necessary. Once your objectives are complete, you must head for the caboose and detach it when you're near the lumberyard. We'll have an agent in place to switch the track and reroute you to an unused depot behind the lumberyard. This area is not likely to be heavily guarded, so you shouldn't have much difficulty getting through. If all goes according to plan, you will rendezvous with another undercover agent who will, we hope, have information that should help you locate the underground base. Then I grab Dr. Schenker and get the hell out. Precisely. We'll have a helicopter nearby awaiting your signal. Your flight departs in 1 hour, so if you need to stop by the toy shop, now's the time. Understood. Thank you for putting things in perspective for me, sir. I promise you I will do everything in my power to destroy harm. Archer? Sir? Don't let anger cloud your judgment. Revenge is an understandable impulse, but it is also a contemptible one. Our job is not to avenge, but to protect. I can't just shut off my feelings like a tap. No, but you can bridle them and use them to fuel your resolve. Destroy harm, but do it to save innocent lives, not to retaliate for those already lost. The moment you give in to wrath, you become as reprehensible as the monsters we're hunting. Clearly, we are all called upon to take lives from time to time, but we must neither relish it nor agonize over it. It is a duty, plain and simple. Not a pleasant one, but often a necessary one. I'll do my best, sir. I have absolute confidence that you will. There was one more thing, although I'm not sure how important it is. According to one of the documents Archer photographed, it seems the Baron's wife changed her surname some time ago. Really? So her maiden name isn't McLean? It's Farnsworth. Felicity Farnsworth? Are you quite sure? Positive. Do you know of her? Aye, that I do. When she was 8 years old, her father, a wealthy banker, was involved in a nasty public scandal involving unmentionable acts with a 12-year-old boy. How dreadful. Mr. Farnsworth committed suicide shortly thereafter. Felicity and her mother, by all accounts a vapid socialite, were ruthlessly ostracized by their peers. Guilt by association, presumably. Furthermore, rather than inheriting the fortune she expected, Mrs. Farnsworth discovered that her late husband had left the family in inescapable debt. She went quite mad. Several days after being institutionalized, she hung herself. My word, that poor child. Felicity fell into the custody of an elderly aunt whose lifestyle was apparently rather more severe than she was accustomed to. About a year later, the aunt took a fatal tumble down the stairs. Foul play? No mention was ever made. What happened to the girl? She ended up with a foster family where she remained until she was 14. One night she went out her bedroom window and was never seen again. Or at least no one recognized her. Astonishing. Where did you learn so much about her? I studied her. Come again? I believe I first read about her in a gossip column. I was intrigued by the similarities in our background, so I dug deeper. What similarities? Well, we both came from wealthy families. We were both orphaned at a relatively early age. Our fathers both killed themselves, although for very different reasons. We were both plunged into undesirable circumstances and resorted to rather desperate measures to survive. I found it quite uncanny at the time, although in retrospect I think we had less in common than I once believed. Adversity is the truest test of character. The strong are strengthened by it, the weak made weaker. It sounds like this Baroness didn't have the wherewithal to cope with her misfortunes. It's a common trend among terrorists and bullies that they imagine themselves persecuted by fate and therefore feel justified in harming others. You're frothing. Sorry, I get carried away. She's involved somehow. The Baroness? Upon what unimpeachable evidence are you basing that supposition? I just have a feeling. Ah, then the case is as good as closed. I don't expect you to believe me, but I'll count on you to say something smug if I'm right. It's virtually guaranteed. I'm not smug. Acerbic, perhaps, maybe even sardonic, but not smug. Okay, sure. Whatever you need to tell yourself. I have to agree with her, Smith. Don't either of you have work to do? Aye, sir. Off I go. Good luck. Siinäpä meni just melkein niinku
10 minuuttia tuohon katskiniin. Olipa se melkoisen pitkä katskinen, mutta ei kai siinä. Let's go vaan rock'n'rollia silleen. No. Selvä. Hassot se oli tuolla ylhäällä. Näin. Kunhan mä nyt vaan pääsen kameroihin ja laitetaan tonne noin. Ettei kai siinä. Sitten vaan let's go rock'n'rollia. Mennään suoraan päätä puhkiitumaan päätä pähki mikä onkaan. Jaha. Selvä. Tää oli ihan kivaa tässä pelissä, mutta ei mitenkään kauhean smoothia ja kauhean ei mikään kauhean helppoa ja tälleen. Eipä kai siinä. Tässä vähän niinku harjoitellaan näköjään tää ajamista, joo. Olihan tää ihan kiva idea tämä tässä näin, mutta todella tönkköä. Eikä mitään kauhean smoothia loppujen lopuksi. Ui. No. Näköjään palataan takaisin näköjään. Palataan takaisin alkuun. Oi, kun saa huonosti. Jep. Noniin, mitä sitten? No mitäpäs sitten? Noin. Noniin. Nyt päästään ihan oikeisiin töihin niin sanotusti. If Dr. Schenker is indeed being held in this secret underground research facility in North America, it's a safe bet he won't be there for long once Harm figures out what you're up to. The first step is to identify and detain the American Railways conspirator so that we can interrogate him. You will then need to locate the hidden entrance to the facility, find Dr. Schenker, and get him out alive. Without him, we're doomed. Siis selvä. Nyt katsotaan mitä mä täältä ottaisin. Mulla on tuo ase, tuossa on tuommoinen, tuo AK, ei. Karbiini. Spear gun. Onko meillä mitään muita aseita, mitä voisi ottaa? Eikö mulla oikeasti mitään muita? Hetkonen. Tää rifle, AK-40, ei mä tällä välttämättä tee mitään, mutta Hampton karbiini, niin no. Onhan tuo. Nyt kun luki tarkemmin sniper rifle, että tuon mä haluan ehdottomasti mukaan, niin mä otan vaikka tuon pois. Ja otan tämän sniper rifle. Näin. Sehän varmasti muutenkin on todella kätevä. Vähän niin kuin näissä seikkailuissa silleen, niin. Joo, kyllä. Kaikki tämmöiset on. Mikäs siinä. Tämä on let's go näin ja. Okei, näitäkään ei sitten ole mukana tässä. Selvä. Noin. Antiikitoksen bandagen se voisi ottaa mukaan tohon noin näin. Eikä siinä nyt on kaikki pitäisi olla mukana ja kunnossa. Let's go. Let's go. You seen anything suspicious? Like what? There's a spy aboard this train. Are you sure? I am. How do you know? I have my sources. That doesn't really answer my question. Let's just say I heard it from a little birdie that someone's been poking around, nosing for information about our obliging engineer friend. Oh. We don't want that information falling into the wrong hands, do we? Well, I haven't seen any spies. If you do, let me know. We don't tolerate spies. I'll keep an eye out. See that you do. Moron. Did you say something? What? Semmoset. I could have sworn I just heard you call me a Mormon. Why would I call you a Mormon? I have no idea. Do you have something against Mormons? No. Noniin, okei. Joo. Then why are we having this conversation? Lihaa, nom. No. Siinä ainakin tuli heti tuommoinen. Okei. Count on it. Ai niin.
Katos vaan. No noin, joo. Noin. Mä ajattelin, että se meni tuonne päin tuo yksi. Eikä siinä. No tuo on paljon stabiilimpaa se, mutta eikä siinä, mutta käydään silti tätä, ettei hirveästi kuulu ääntä ylipäätään muutenkaan. Jaa, no niin, mitäpäs sitten? Päästäänkö me menemään? Aha. Niin hyvää ruokaa. You know how I feel about airplanes. And you know how I feel about all boring train rides because we do this every time we go anywhere. Tickets, please. Sorry. Next time you can fly and I'll ride the train. Piti vähän varoa tyyppiä, että kun se kyselee noita lippuja, kun mulla ei oo tässä tällä hetkellä lippuja ollenkaan. I'm on my way to visit my mother in Portland. I can't think of a better way to travel. Can you? Okei. Mennään tästä näin. Okei. I love riding the train. No hyvä juttu, että tykkäät junista. Onhan junat ihan kivoja, eipä kai siinä muuta ihmeellistä. Noin sieltä salkku taas ja varmuudeksi quick saving. Näin, hehe. Aivan sairaan nopee. Täällä, tuossa on tommonen. No siinä taisi olla lippu vissiin. Tässä ei mitään erityistä, ei. Noha, näillä ei ole niinku mitään annettavaa, selvä. Okei. Tässä ei oo mitään, vai onko? Tuo voi laittaa tolleen tuon. Okei. Selvä. Mutta ei nekään saa mitään erityistä tietenkään. Ei. Mennään tänne päin. Ahaa. Tänkin voi laittaa näin, joo. Vielä tommonen, nice. F6 niin mä oon pirusti tähän kohtaan, katsotaan. Aha, okei. Tuossa ei oo mitään. Aha, okei. No mitä hittaa? Okei, katsotaan. Okei, ei pääse tonne. Eikä tietenkään niin kesken junamatkan. Halo? Tänne nekään ei pääse. Okei. Pitääkö mun mennä niinkun aivan niinku toiselle puolelle sitten jotenkin toiseen päähän ihan täysin. Kyllä, mulla on nyt liput. Kiitos. Noin. Tuo. No. Niin paljon ovia auki, että niin vain tui. Kuuluu tommoset aukeamisäänet. Varmuuden vuoksi. Ei oo mitään täällä, okei. Ei oo mitään täällä. Nonni. Kato, siinä on ainakin shieldit taas. Contact Unity and Agent. Okei, se olisi varmaan ollut siellä toisella puolella, tai siinä toisessa päässä, mutta katsotaan vielä mitä täällä on. Aha, okei. No lukos, selvä. Aha. Selvä, no sitten mennään näin. Noin. Joo, nyt se pitäisi olla siellä, muistaakseni siellä toisella puolella justiin, kun mä nyt sain nuo tiedot, mikäli onkaan, tättärää. Siinä oli tuo lippujen kysyjä, no voi hittäviäkö.
No, kiitos. Noin. Okei. Ei. Toinen ei välitä, että täällä on pari tyyppiä niin delannut tyyliin ja tämmöstä. Hetkinen. Ei, mä katsoin väärin. Ei vielä ihan oo nää tää mesta. Taisi olla tämä, noin. Either way, you need a cold shower. Kind of half-wit comes up with these code phrases anyway. I know what you mean. What you have for me? Looks like the assistant engineer has been acting low. Crew compartments are all the way at the front of the train. You should be able to find him there since his shift doesn't start for another half hour. Perfect. Semmonen. Appeared harm agent. Okei, eli nyt sitten ruvetaan riehumaan tyyliä tätä tämmöstä vai? Okei, selvä. Menee eteenpäin ja ruvetaan riehumaan. Eipä kai sinne muu auto sitten. Eipä kai se muu auto, kun vaan mennään vaan ja tanssimaan ja silleen. Let's go. Täällä ei oo ketään, ei, eikä täälläkään. Eikä täälläkään. Okei. No. No, mä otan hetkeksi aseen pois vielä ja... Mitä nää nyt meinaa. Joo, kyllähän se vaan näin on, että... Noin, joo, tuohon F6. F6 niin mä oon pirusti, joko ne on täällä, ruvetaanko riehuu? Ruvetaanko me nyt riehumahan ottaa? Ei. Täällä ei oo mitään erityistä, ei. Eikä täälläkään. Vielä kattelen varmuudeksi, ei. Tää oli tämä. Kyllä. Hieno kalenterikin oli siinä. Ei. Katos vaan. Who are you? No, please, don't hurt me! That should keep you out of trouble for a spell. Noniin. Joo. Mä katson vaan toimiiko mun kamera. Tai toimiiko mun mikki, kun mä äsken katsoin, että laitanko mä se vahingossa mutelle, niin sen takia vähän kesti tuo. Okei, joo, nyt ruvetaan riehuun. Noin. Nyt ruvetaan riehuun. Katsotaan, onko mulla mitään... Dum. No tossa on vaikka tommosta. Näin. Ja tuosta. Yes. Täällä on tommonen. Nice. Näin. Eikä mitään muuta erityistä. Selvä. Vähän lisää panoksia siitä. Kiitos. Sitten vaan noin ja... Ei oo ketään täällä. Ei oo täälläkään ketään. Nope. Noin. Hei. Kannattaa katsoa aina kuule taakse. Että sieltä sattuu pitulla jotakin yllätyksiä kuule. Hähää. Sitten seuraava. Okei. Aha. He ovat häippäisseet. Noin. Hähää. Toi välitä. Oho, hops. No damn. Hehe. Joo, okei. Panoksia niin mampirusti, ettei mitään rajaa. Tuo sillä älä ammu minua. Ei oo mitään muuta ihmeellistä täällä, joo. Oi. Mä tajun, että tää tuloo. Kauhea tervetuloa komiita. Mä en tajun, että ne tuloo noin kovasti kimppuun. Ei mitään täällä. Eikä mitään täällä, eikä täälläkään, ei. Ja sitten valmistaudutaan siihen, että tulo
Tervetuloa kommentia, mutta ei näkään vielä. Okei. Aha. Ei mitään. Ei ketään, ei mitään. Ei mittyy. Noin. Okei, tulee mitään. No katos vaan. Siinä on jotakin, mutta... Jonkun kengät, mutta... Okei, tässä ei niinkään pysty mitään muuta valittamaan. Tai tekemään. Selvä. Nope. Sitten vaan mennään tänne päin. Oju! Helkatti, se on vähän jäljessä pelästyy oikein, en mä tiedä. Damn. Yeah. Vittu kun pitää valmistautua jotenkin aina. Helkatti, että ne pitäisi aina valmistautua, että oven takana saattaa olla joku. Mutta ei oikein heti jo hoksaa katsoa. Ei ihan heti hoksaa valmistautua. Okei, mä sain uudet armorit, nice. Tää yrittää muistaa sanoa armorit eikä shieldit, ne on kumminkin vähän kaksi eri asiaa, vaikka periaatteessa tarkoittaa vähän niinku melkein samaa ja silleen. Joo, se taisi olla siinä tuo meininki. F6 tohon niin mä oon virusti ja... Onks täällä ketään? No ei ole, mielenkiintoista. Ai oli kettä. Pääsitkö ne? Kato kun mä oikein... Ei, kato vähän. Olisiko ollut kerättävää esineitä, mutta... No. Tehdään näin. Noin. Is that a caboose? Yup. What do you think it's doing out here? Not sure. Should we report it? Probably. Maybe we should check it out first. Okay. Joo, kelpaa kaikki mulla, haha, höhö. I got you now, let's go. Noin. Tehdäänpä se vaikka näinkin. Tehdäänpä vaikka näin. Se oli siinä tuo systeemi sieltä. Kaffia ja pullaa sellaistakin löytyy. Harmi, ettei voi syyä. Noniin, sitten F6 tähän, niin mä oon virusti. Katsotaan, miten tää nyt sitten menee, mihinkäs päin. Täältä, tässä vaan. No, tommonen. No. Sieltä. Näköjään tonne pitää mennä. Vaikkaisinpa. Joo, aika lailla. Aika lailla tänne näin. Onko tässä mitään muita ammuksia? Tommosia myrkkyammuksia, mitä jonka. Eikä muu kai siinä kuin, että let's go vaan ja... Katsotaan mitä täällä päin on. Jos kerran tänne päin pitää näkään muutenkin mennä, niin... Katsin... Onkohan täällä... Eikö väärä? Sieltä. Tuossa. Siellä on kameroita. Aha. Noin. Kuhan tuo ei tunnista tuota ruumista tuolla. Hyvä, ei. Ei selvästikään. Hyvä. Katsotaan, onko täällä mitään muita. Ei näköjään. Näin. Eiku, väärä. Väärä ase, hyvän aikaisen tässä tuo... Tämä. Noin, ja F6, niin mä virusti. Pääsitkö? Joo, ei. Ei ketään vielä ainakaan. Okei. Laitetaan itsemme tähän kohtaan noin.
Katsotaan onks täällä ketään. Hello? Näin. Hähä. Ja lisää aseita. Mikäs siinä? Mikäpäs siinä? Mä otan kumminkin tämän missä... tässä on tuo silenceri. Ei ainakaan näy... Varmaan tonne pitääkin mennä, mutta siis ei ainakaan näy ketään, jotka niinkun... Että tulisi tyyppejä niinkun kimppuun kunnolla oikein. Ja noin. Kamera kääntyy. Sitten se menee tuonne noin, eli äkkiä luikauksella tänne. Ja hyvinhän se meni. Sneaky peeky meininki. Oh yeah. Oh, kato siellä on kamera. Oh, mistä välistä toi tiesi, että niinku... Tää. Mistä toi tiesi, että mä oon tulossa? Ei se voinut mun askeleitakaan kuulla, hyvän aikaisen tää. Näin. Ja selvästikin menemme tänne päin. Joo. Eiku mitä hitto... Väärä. Tää meni päin persettä. Tää meni vähän päin persettä. Unohdin, että miten mentiin kyykkyyn. Se oli se. Hehe. Crouch. Tämä. Näin. Joo. Loistavaa. Niin sitä pitää. Melkein meni niinku äänettä. Who is it? Sounds like your girlfriend. Tell her I'm out on patrol. You sure? Yeah, I'm sure. I got better things to do than talk to her. Like what? Like stand here looking at my shoes. I'll see her this weekend and there won't be any need for talking. Yeah, what a romantic. Where is the girl? I don't know. Then what use are you? Locate the entries to the underground laboratory. Okay. Semmonen seuraava tehtävä. Okei, let's go. Katsotaan. Aha, no mutta. Sieltä seuraava filmirulle ja uudet armorit. Yeah boy. Tää mennään vaan eikä minto. Katsotaan. Noin. Siellä olisi pari tyyppiä, mutta Sekaasko tuo yksi? Vai jäisikö se kattelemaan vaan sitä, että niinkun... Osaisikin ampua. Noin. Aha! Ei sitten. No mikä tää nyt oli? Mä ammuin suoraan sitä päähän, mutta... Se ei mukaan osannut. Vau, hyvä peli. Niin sitä pitää. Niin sitä pitää. Okei, kamerat ei tunnista. Hyvä. Ammuin suoraan sitä vähän, mutta niinku... Peli ei sitten näköjään rekisteröinyt sitä. Very nice. Very nice, eikö et siinä? Eipä kai siinä sitten. Onneksi en kumminkaan ihan delannut. Kuitenkaan. Oho, mitä? Aha. Cause no one lives forever. No niin, delaa jo. No niin, hyvä, kiitos. Tämä miten hieno biisi oikeesti. Aha. Mitä hitto, mä en muistanut, että ne on... Okei. No kuolee niinkun... Vähän jäljestyy. Selvä. Selvä. Oh god, nytkö sitten pitää mennä... katos vaan. Nyt sitten aika pitää lähteä seikkailemaan Pystyisinkö mä nyt tekemään sen systeemin noin? Noniin, jos sä nyt delaisit tosta, kun mä ammun suoraan päin. Noin. Noin. Näin. Cause no one lives forever. Noin. Mahtavaa.
Sinä, let's go. Ti. Ui. Ai, kun tää on vaikee niinku ohjata hitto mikä. Todella tönkköä, mutta tässä muistakin tuli tyyppejä niinku vastahan, niin on sille oh god, no niin, sehän meni vituksi. Eiku, siinä on valot. Sehän meni vähän vituiksi tuo homma, noin. Se sniikkailu meni tässä kohtaa vähän vituiksi, mutta aha. No. Noin. Ei se vielä kuulu. Noin. Nyt. Tuolla vielä. Osuisinko mä tohon noin? Kun tää heiluu. Mikä heinämies? Oikö? Ei. No ei sitten. Näköjään on mentävä pikkusen vähän lähemmäs. Pikkusen vähän lähemmäs tuolta tätäkin. Nytkö se rekisteröisty on sitten? Tapon. No voi haloo nyt! Tapan nyt se vaan sieltä. No. Nyt, aha. Nyt vasta. Noin. Noin! Hyvänä aika sentään. Jopa se oli vaikeeta. Jopa se oli mukaan perhanan vaikeeta. Jösses. Pitää olla mennä kunnon sneaky meiningillä hyvän aika sentään. Vaikka tuo nyt ei nyt ihan sitä ollut, mutta ainakaan hälytykset ei lähtenyt soimaan. Sehän on pääasia silleen. Noin. Eikä se muu auta kun let's go. Mä laitan tässä vaiheessa F6 noin. Eiku, oho, mikä tää? Ui. Tää kääntäminen kyllä ihan hirveetä. No, mä katsin. Mennään eteenpäin vaan. Siellä on lisää porukkaa. Ja sitten taas tapetaan tällä tyylillä. Ja siellä on yksi, okei. Okay. Näin komiasti. Hähä. Noin. Sitten vaan. No, mennään eteenpäin taas. Katsotaan onks täällä. Onko täällä lisää vihuja jossain vielä? Pitää mennä varovasti kun tää on vaan niin vaikea kontrolloida tätä. Moottori pyöriää siinä. Älä vaan huomaa minua. Et hyvä. Hyvä. Semmonen kuin. Noin. Kun tuo vähän kauempana rekistereiskö se tuon? Pikkusen. No okei. Okay. No voi kökkö. Noin. Noin hienosti. No, en tiedä loppuunkohan tässä panoksetkin ihan kohta. Siellä. Joko toi ei olekaan huomannut mua ollenkaan. Aja! Noin. Noin. Sitten mennään vaan. Sitten mennään vaan. Tittarää. Hihihähähö. Tosi rauhallisesti mennään ja sillain erittäin varoen. Erittäin varoen. Jos edes ylipäätään pystyy. Siellä on helikopter. Onko mä tuhotas? Niin mä pystyn tuhoamaan sen perusaseilla, mutta pystynköhän, no. No, Hetkinen.
Mistä joku ampuu minua? Sieltä joku ampuu minua. Tuohon pystyy ampumaan, muistaakseni. Joo. Tältäkin etäisyydeltä. Se oli siinä. Tättärää ja rocker, joo. Mutta mistä meni joku ampuu? Tuolta on kauka. Oho. Oho. Millään ampuu minua tuolla oikein? Katsotaan, saanko mä ammuttua noin tuolta? Noin. Sieltä. Oho, mä melkein delasin ihan kävellä jopa. Paitsi mihinkä mä oon muuten tallentanut viimeksi. Damn. Jos sieltä tullaanpi. Joi. Mistäkää päin? Mä kyllä kuolen varmaan ihan justiin aivan pian. Ai tulee vielä lisää, okei. No. Halo, no ei sit. Voinko mä tosi tarkasti ampua tonne? Aha, ei sitten. Mä melkein onnistuin tässä. Mihin? Tässä kohtaa mulla, selvä. Selvä. No ei kai siinä hit. Jos mä säästän vaan panoksia. Se melkein niinku onnistui. Se melkein niinku onnistui. Joten ehkä mä säästän panoksia pikkusen tuohon, kun päästään tonne eteenpäin tai tonne päätyyn asti. Tättärää. Noin, sinne meni. Noin. Mene sitten siitä. Meni. Noin. Noin. Tähän mä laitan F6. F6, niin mä oon virusta, ettei mitään rajaa. Jee boy. Oho, muutama panos sieltä, kiitos Snam. Ai, älä sinne mene. Älä sinne mene kuitenkaan. Tuossa pitäisi tulla se helicopter. Mikä onkaan se ihmebiisin nimi? Noin, ja ruvetaan tällä räiskimään se ja tuhoamaan se. No. Lähden sieltä. Noin. Aha. Noin. Sinne meni. Ja nyt sitten mä voin... Kenties rauhassa? Ei. Täh! Ai. No niin, sillä oli tietenkin raketin heitin. Totta kai se tappoi mut sillä. Voi pärsee. Noin. Eikö aurastaan? No millä hemmetillä on? Okei. Mitä hittoa? No. Nyt. Äsken tää onnistui niin pirun hyvin, mutta yhtäkkiä tää niinku ei mitenkään onnistu. Tää niinku millään tavalla onnistu. No kai, tää odottaa varmaan, että se raketti tulee tohon noin. Tai siis mikä... Siis tuo hemmetin helikopteri tulee tähän kohtaan. Voi bärse. No sieltä tullaan.
Noin. Mä lähden tähän F6. Sitten on tuolla ylhäällä noin 2 tyyppiä. Ehkä mä jätän moottoripyörän koton tuohon noin. Jotenkin. Tai hetkonen. En mä jätä välttämättä sitä, mutta tuolla. Hetkonen. Mihinkään se meni? Noin. Ui, what? Just joo. Selvä. No, mä katsin. Mä käyn hakees. Tää mun moottoripyörän ekana. Itse, että mennään tuonne päätyyn asti. Nättärää. Jos vaan edes pääsee sinne asti. Ui. Terene on tuolla ylhäällä. Perkules. Ui, vittu viekö taas tuo. Näin. Tuo hemmetin, mikä tää nyt onkaan? Kontrollointi, se on ihan hirveetä. No, mä tiedän, ne on tuolla. Voitko ne mennä, kiitos? Noin, parkules. Kato, uusi ase vai? Eiku mikä tää on? Granaatin heitin. No mikä ettei kelpaa vallan mainiosti. Selvä, eikä siinä sitten tuossa F6 ja piti painaa tuota nappia tosta noin. Siellä on. Siellä aukesi jotakin kivaa. Noin, ui. Ja sitten varmaan pitää olla tämä. Eiku ihan väärä. Tämä. Noin. Noin. Ja sitten tuon pitää saueta tosta noin. Ja näin. Rock and roll, man. Sitten let's go. Paitsi hetkonen, mä otan tämän itselleni vielä takaisin. Tarvitsee hakea uutta aivan. Noin. Ja sitten sitten mennään tästä näin. Ui. No ei nyt ihan noin, mutta näin päin. Että miten vaikeeta on kontrolloida. No niin, rescue item skin tree. Selvä. Stay alert. There's been some trouble upstairs. What kind of trouble? Spy trouble. How do you know? That's just what they told me. I'd like to see a spy try to get in here. Well, make sure you're ready just in case one does. Okei, sellainen. Mä vähän luulen, että mä voisin jättää tämän jakson tähän näin. Laitetaan F6 noin. Jätän tämä jakso tähän näin ja jatketaan seuraavalla kerralla. Eikä mulla muuta, että kiitos myös, jotka katsoo tämänkin jakson. Eikä mulla muuta, että se on moro. Kiitos, moi.